Tosiaan, tervetuloa minikämpille. Tämän päivän aikana olisi tarkoitus vähän sukeltaa yrittäjyyden maailmaa ja kehitellä uusia juttuja. Palaa spagettia. Nyt teillä on siis pyydän päässä suurin piirtein metri maalariteippiä. Sitten teillä on suurin piirtein metri narua. Tässä tämmöisen pikasella skannauksella katsotaan, että kenellä on korkein. Ja on voittajia. Mutta tosiaan siis tämän harjoituksen tarkoitus on oikeastaan vähän niinku nähdä niitä erilaisia tiimirooleja, mitä me aina otetaan. Että yleensä jokaisesta ryhmästä löytyy se, joka haluaa heti lähteä rakentaa. Näistä aineksista muodostui sitten tämmöinen suomalainen mustikkalimonadi, mitä me lähdettiin kehittämään. Ja se oli tietenkin, vaikka meillä oli hyvä idea, että aletaan tekemään mustikkalimonadia, niin se oli siinä mielessä hankala juttu, että meistä ei kukaan ollut koskaan tehnyt mitään limua. Me ei tiedetty, miten limonadia voisi tehdä tai ylipäätään, että mistä aloittaa. Voitte ottaa sieltä tehtäväviihosta sen ekan tehtävän ideoita, tai sitten muuten vaan lähtee keskustelemaan, mitä ideoita on. Ja te pitäisi saada nyt aikaan se alkio siitä teidän ideasta. Te voitte käyttää kaikki niitä maskuja tässä kohtaa, ja vielä avaan niitä sen lounaan jälkeen. Mutta ennen lounasta teidän pitäisi pystyä kirjoittamaan itsellenne alas kahdella lauseella se teidän liikeidea. Eli teillä on kohta jokaisella tiimillä on se 2 minuuttia aikaa esittää. Ja sen jälkeen meidän leijonilla, jotka kohta saa esittäytyä, niin on 2 minuuttia aikaa antaa teille palautetta kautta kysyä tarkentavia kysymyksiä. Ja sen pohjalta he sitten valitsee tänään 3 parasta. Mua kiinnostaa se, että mitä tää prototyyppi maksaa tai prototyypin tuotteistaminen ja sen niin kuin aikaansaaminen. Minkälaisia kustannuksia te olette tähän laskenut? Joo, erittäin hyvä kysymys. Että tosiaan ollaan tässä laskeskeltu vähän mitä tuo valmistus maksaa, jos semmoinen sitä lähdetään tuosta tekemään. Niin valmistuskuluissa puhutaan tehtaistuotantomallista. Semmoista 50 eurosta suurin piirtein, mitä maksaa tämmöinen 2 puhelimen latauspistepaikka. Ja siihen päälle sitten tulee tietenkin näitä kehityskuluja, joita ei vielä ihan tarkkaan pystytä laskemaan. Mutta jos me lähdetään puhumaan siitä, niin mitä tätä myytäisi kaupungeille useampia 10 kappaleita tai 100 kappaleita, niin hinta on sitten todennäköisesti, mitä me myydään se 200 euroa. Siihen päälle huoltokulut ja asennuskulut, sitten, mitä voidaan halutessa niin ottaa. Todella vaikea oli valita näistä huippuhyvissä ideoista, mutta kolmanneksi meidän Jyri rankkasi apunapin. On varmasti erittäin käytännöllinen, tarpeellinen, etenkin siellä lapsiperheissä. Ja kyllä mua harmittaisi, jos mun lemmikki olisi kateissa. Ja ei olisi sellaista apuvälinettä, millä se voisi löytää. Että sinänsä hieno homma. Kakkonen, meillä on tämmönen pet. Joo, se oli oikein toteuttamiskelpoinen ajatus tässä suhteessa, että siinä myydään tosiaan sitä omaa osaamista ja tilaustyönä.
tuomarissa tuossa pohtikin, että lemmikkien määrä on kova ja kasvaa ja tosin kuin esimerkiksi lasten tällä hetkellä, niin teillä on siinä markkinoitakin potentiaalisesti, mitä hakee. Numero ykkönen sitten tässä kisassa niin on valittu perhekahvila Aurinko. Tässä Raati piti tätä vaihtoehtoa hyvin realistisena ja siinä mielessä niin ajateltiin, että tämä on toteuttamiskelpoisin idea tällä hetkellä ja siinä oli paljon osaamista mukana ja ehkä mikä parasta, niin oli asenne ja innostus myöskin hyvin esillä.